Sain avattua tässä tämän meidän LED-terassivalosarjan ja ajattelin esitellä sitä hieman. Mukana tulee muuntaja, jossa on pistoke suoraan valmiina. Tämän jälkeen löytyy 10 metrin johto, joka on yhdistettävissä tähän muuntaja- ja pistotulppaan. Ja toinen pää menee sitten tänne terassivalosarjan näiden LEDien kytkentärasialle. Kytkentärasiassa on kiinni hämäräkytkin valmiina ja LEDit tulevat paketissa mukana. Eli normaalistihan paketissa tulee näitä 4 kappaletta, mulla on tässä nyt 1 valmiina kiinni täällä. Ja näitä LEDejä on saatavilla sit lisäledeinä ja yhteen sarjaan niitä voi laittaa 10 kappaletta yhteensä. Eli asentaminen on todella easyä. Tän voi laittaa esimerkiksi terassin pohjalle ja sen jälkeen johdotella siellä terassin alla nämä yksittäiset LEDit aina omille paikoille. Nämä LEDit ei ole millään lailla sarjaan kytketty, että niiden tarvii olla tietyllä etäisyydellä toisistaan, vaan ne on jokainen aina omalla 5 metrin johdolla, eli ne voidaan käytännössä tällainen tähtityyppisesti johdottaa siellä terassin alla, eli ne saadaan jopa aika pitkälle toisistaan.